Jaha, sit mennään taas. Toisessa vuorossa Fintriathlonin ja Panajalinnan sprintti. Keli on taas mitä on, mutta niihin ei oikeesti voi vaikuttaa. Uinti on vähän jännittänyt tällä viikolla, mutta ihan hyvin mä oon päässyt niin eteenpäin tässä. Omassa mökkijärjessä mentyä teidänkin kilsa 300 ja ihan ok. Ottaa vaan ihan rauhassa, niin hyvin se menee. Palataan. Tuolla varusteiden aika oivalta. Kilpailijan Kalle kertoo kohta sitten loppujen, koska se on kiinnostaa, mutta aina se jää mieleen. Jarno valittiin viime vuonna vuoden X3-läiseksi Lahden X3-seurassa, joten Jarno on ahkera puurtaja ja hienosti tänään maalissa tuohon 1,5 tunnin ajan nurkkaan. Mikä toi? No, miten se meni? Hyvin meni. Alle 1,5 tuntia. Onneksi olkoon. Millainen oli kokemus? No siis keli aivan karmea. Jalat aivan jäässä. Oliko vesi kylmää? Joo oli ja uinti meni aivan niinku käteessä. Siinä tulee vähän hosuttua aluksi liikaa. Tiedän tunteen. Kokemattomuus. Tästä on sitä kokemusta. Sä et pääse Sä olet siellä vessassa nyt. Sinne suosittelen osallistumaan. Tuossa oli ohjeistus. Ja oikeastaan niin sitten tällä rannekkeella niin myös se varusteiden luovutus, eli niitä ei pääse hakemaan. Älä hukkaa. Ja sä pääset myös syömään. Teillä on oikein maittavat kilpailijaruokailut sitten kisan jälkeen. Sitten meillä on tuossa tämmönen, mistä voit katsoa, että varmasti kaikki tiedot pitää paikkansa. Joo, hyvä. Täällä on kisakuori. Kisakuoresta löytyy kaikki, mitä tässä on lueteltu. Joo. Tämä punainen pussi on ylimääräinen, eli jos sulla ei ole huoltojoukkoja mukana, niin sä voit laittaa tähän pussiin ja jättää tuohon meidän säilytettäväksi niin perustelyvaatteet ja muut, mitä jos sulla on ylimääräistä. Mutta sitten vaihtoalueella on laatikot, mihin tulee sitten niin kuin... Ne on numerolla. Ne on numerolla, eli tuolla sun kilpailunumerolla 425, niin sinne viet pyörän. Mutta koska olet ensikertalainen, niin oikein painokkaasti suosittelen, että 1:15 on tuolla paviljonkissa kilpailuinfo. Siellä tulee kaikki tietoja. Sitten kun olet kilpailuinfossa käynyt, niin sitten pääseekin viemään vaihtoalueelle. Joo. No. Mutta siellä tulee kilpailunjohtaja esittelee kyllä sitten kaiken. Alright. No niin, kiitos. Vannaisista autosta raasta. Mutsi kysy luulessa olevas James Bond. Sanoin en mä tiedä, mut jotain samaa meis on. Rähinää sitten!
Ramiro. Hyvä. Hienosti vedetty. Hyvä Jaana. Ja hyvä Mia, hienoa. Loistavasti. Telkoita. Eli sporttisia telkoita saatte noita isompia käsiä, joilla pystytte taputtelemaan. Tänä vuonna toista kertaa viime vuonna täällä kilpailtiin ensimmäisen kerran ja sporttisia telkoita Vanajalinna avaa. Pienempi vaihde! No niin, siinä naiset kisaa ja meillä on vartin päästä infotilaisuus. Jännitys tiivistyy. Hienolta näyttää kyllä puitteet täällä. Paljon tuttuja ja hyvä fiilinki. Kelikäinen ei ole niin kylmä. Vähän tuulee. Suhtkot kaikki mukaan, eli tervetuloa Fintriathlon Vanajalinna kilpailuun. Hiiri ei näköjään toimi. Eli tänään kilpaillaan sprinttimatkoilla 7,5 metriä uintia, 20 pyöräilyä ja 5 juoksu. No niin, kisa ohi ja sijoitus 4. omassa sarjassa. Tosi tyytyväinen, uinti sujuu ihan ok. Vaihdossa nyt vähän sählättiin ja varsinkin sykemittarin kanssa, mutta ei se mitään, kun järjestäjien puolesta tulee toi ajanotto. Ihan positiivinen kokemus Fintriathlonin järjestämä kisa. Hyvät saunat tosiaan kisan jälkeen ja ruuat sun muut, että on tyytyväinen ja tosi mukava oli nähdä sellaisia nettituttuja ja hienoja suorituksia heiltä myös. Ehkä ensi vuonna uusiksi. Hyvä kokemus. Nyt kohti kotia ja mökkiä ja saunoa.